pieni juttu. 8 sleistamaa muuttuukin 5 sleistamaa. Saadaan enemmän osia. Joo, ja äiti voitko ostavan hevosen sarjaa jatkuu sitten mekin kuukauden päästä. Tai no, en tiedä. Se jatkuu silloin kun mä jaksan tehdä. Mutta nyt mä alan pikkuhiljaa niin kun valmistelemaan sen tekemistä. Mä siivon mun talleja ja koitan koen tehdä sitä ja vähän parantaa. Ja mun pitää myös katsoa se, että monta kuukautta siitä viime videosta on, että sitten, ja sitä ekasta, että sitten tulee niinku tasamäärin videota, mutta 3. osa on vika-osa, mikä sen tulee. Ellei se video katke kesken, sitten tulee seuraava osa. Näitä osia tulee sen verran, mitä mä jaksan tehdä niitä, ja osiat tulee niin paljon, kun Sini saa sen oman hevosen, eli Kilin. Mutta Kili, tämä hevonen tässä, mitä se haaveilee, tulee vaihtumaan videon aikana, koska Kili ottaa kiinni, tai Kili varastaa vanhan tallilta, ja Kili ei löydetä pitkän aikaan, mutta sitten Sini päätyy ostaa toisen hevosen, mutta Kililtä kanssa löytyy, niin se ottaa sitten tämän. Videossa ehkä tulee tommosta, en ole varma, mutta jotain ton tyyppistä, että joku myy ton, kun on katsellut. Vähän niinku tämmöstä, niinku äitivätköstä hevosen sarjasta sitten muuttuu niinku ystävyys vai lähtösarja. Eli lähteekö se Sini pois tallilta vai jääkö tallille, että niinku se kateus ei voitakaan, vaan itse Sini niinku ystävyys voittaa sen. Mut sit ei sulla kateus vai ystävyyssarja, koska en halua kopioida erään sleistopettajan Sleistalli Rambon sitä videoideaa tai sitä, mutta kyllä sit tulee kateus vai lähtö. No jotain tämmöstä. Mutta siis kateus vai siis äiti voitko ostaa me hevosen video. Sarja tulee muuttumaan pikkuhiljaa sitten kateus vai lähtö. Ei kun ystävyys vai lähtösarjaksi. Mutta tämä hevonen tulee ehkä muuttua lumiksi. Tai joku muu seuraisi, mä löydän jonkun paremman siihen. Mutta tällä hetkellä se on pelkkä Kili. Mutta joo. Tämmönen on sitten mun suunnitelma siihen kateus. Ei voitko ostaa hevosen sarjaan. Jatkuu pian, sitten mä kännykässä enemmän tilaa siihen videoon tehdä, mutta toivottavasti mun kännykän tila ei lopu kesken, kun mä kuvaan sitä, koska sitten mun menee motivoida sitä ja mä poistan kaikki sen videosarjat. Ja mä en siis juurikaan saa editoida, joten mä päätin sen, että musa taustalle ei tule. Ennen kuin mä hankin jonkun editoimissovelluksen ja mä saan paremman kännykän, koska tästä kuvalaudustakin näkee, että mun kännykän toi kuvalaatu ei ole mikään paras, eikä lentelon valaistuskaan ole mikään paras. Mutta joo, eli kateus, siis vielä kerran. Äiti voitko ostaa hevosen sarjasta, tulee ystävyys vai lähtö. Ja joo, en käydä paljasta enempää siitä, mutta jotain tämmöistä tulee tapahtumaan. Ja joo. Ja vielä kerran muistakaa se, että tämä 8. sleisevosta muuttuu 5. sleisevosen, koska mulla ei ole näitä tammoja niin paljon, joten mä en ehkä teekään näitä enää niin paljon, ellei tää voi muuttua 5. Ja mä en tän videosarjan keksin, joten tästä muuttuu 5 hevossleistamaa. Sitten tulee sleisorja ja ruunaa. Mutta haluatteko nähdä kissanpennusta esittelyvideon? Ei sitä tullut, mutta jos on tullut mitään kunnollisen, vai sitten kunnollisen mun maahamsterista tai linnuista jopa. Koska linnut oli mun kanavan ensimmäinen video. Ja mä ajattelin tehdä niistä sitten parhaista video. Mutta ei mun muuta. Ja tää oli siis info. Ja nimiksi tulee... Ei mitään, mutta mä kerron kohta nimen. Tai jos te näette nimen. Mutta moikka!